Minä olen syntynyt Pohjanmaalle ja tullut sitten sieltä tänne etelään. Tämä mies on kuollut sinne 11 vuotta takaperin ja elänyt yksin tähän asti omakotitalossa. Että monikaan ei kyllä lähde ulos. Se on vaan siellä sisällä nököttää sinä, kun tikkapakka justiin, niin No, Otto neuvoo noita voimisteluliikkeitä ja kuvennellaan toinen toisiamme sitten, että onhan se virkistävää kyllä ja kun hän aina tulee, niin hänellä on kyllä selvä niin tapahtuma, mitä tehdään ja me tehdään se ja eihän se enää tule sillä tavalla entiselle, mutta kumminkin vähän parannusta tulee siihen. Eikö se Niilo Tarvejärvikin sanonut, että ylös, ulos ja lenkille? Että kyllä se kumminkin ainakin, jos toinenkin neuvoo, niin on se erilaisempaa, mitä itse. No ei mitään muuta kuin haluan lausua tosiaan kiitokset teistä kaikille ja toivottavasti tämä jatkuu edelleen, että kyllä se niin hyötyliikuntaa on kaikille.